Szálltatnod lóot, azt hittél. Loppujen lopuksi kysymys on tästä. Ilman tätä ei ole mitään. Ei ole näitä muita kategorioita. Ja tämä yksi on biisi. Mitäs sä laulasit, jos ei olisi yhtään biisiä? Jos musiikin tekijänä tietäis, miten tehdään hyvä biisi, tekis pelkästään hyviä biisejä. Mutta se mysteeri vaan kiehtoo loputtomasti, että miten se tehdään. Viimekin vuonna tämän mysteerin ratkaisi ainakin 100 hyvää biisin tekijää. Vuoden biisi. Katsotaanko kuoreen? Katsotaan kuoreen. Mennyt mies. J. Karjalainen. J. Karjalainen on lauluntekijä isolla ällällä, mutta kuin kohtalon oikusta, vasta yli 20 albumijulkaisun jälkeen hän saa ensimmäisen vuoden biisiemmansa. Aiempina vuosina J. on palkittu erikoisemmalla, kahdella miessolistiemmalla ja kahdella vuoden albumiemmalla. Joo, kyllä mä muistaakseni sain vuoden biisi Emman Villeistä lupineista, mutta saatan olla väärässäkin. Ja mitä biiseihin tulee, niin siinä on 3 juttua, mitkä ratkaisee. Fiilis, fiilis ja fiilis. Kiitos tästä, tämä on hieno juttu, mitä laulun tekijä voi saada ja sen takia niin mä oon sanaton. Kiitos oikein paljon. Hyvää iltaa.